Aimo Virtanen. Mulla piti olla aika tänne 1:15. 1:45 tässä sanotaan. Joo. Niin, tästä mun karenssipäätöksestä. Siis mä meinaan vaan, että tässä täytyy nyt olla joku virhe, koska mä oon toimittanut kaikki paperit ja pyydetyt selvitykset. Tässä sanotaan, että sä et ole vastannut yhteydenottopyyntöihin, etkä mennyt osoitettuihin työhaastatteluihin. Etkä pitänyt työhakuajan tasalla. Siis mitä? Ei mulle ole aikoihin tullut teiltä mitään papereita, paitsi tää karenssipaperi Kelalta. Ette te voi tehdä mulle näin. Millään mä nyt elän? Meillä on lapsi tulossa. Enkä mä sitten saa rahaa mistään muuta kuin sossusta. No mene kuule sinne vaan. Posti tässä jotenkin on nyt tyrinyt. Ne ei ole toimittanut mulle niitä teidän kirjeitä. Tiedot löytyy myös henkilökohtaiselta työnhakusivulta. Meillä on kone koko ajan vaimon käytössä, eikä mun puhelimessa ole nettiä. Tuolla on kuule aula täynnä koneita ja kirjastoa voi käyttää. Niin. Joo. No, katsotaan nyt kumminkin näitä sun työhakutietoja. Onko nämä sun osoitetiedot pysynyt samana? Ja oot edelleen naimisissa? Joo. Mitäs toi sun alkoholin käyttö? No, joskus mä otan pari olutta. Mitä on pari olutta? No jonain lauantai-iltana mä saatan ottaa 5-6 bissää. Se on kyllä aika paljon. Niin. Et ottanut rohkaisuryppyä ennen kuin tänne tulit. No en. Sitten jos kysyy pari terveydentilaan liittyvää kysymystä. Miten sä arvioisit omaa terveyttä tällä hetkellä? Se on ihan hyvä. Mikä on ihan hyvä? No ihan kunnossa mä oon. Ei oo sairauksia, mä en käytä suonen sisäisiä huumeita, enkä muitakaan, mä en polta. Vanne ei kiristä mun päätä, mä en halua olla kukkakauppias. Oliks muuta? Oot sä harrastanut irtosuhteita viimeisen 6 kuukauden aikana? No en. Mikä ihmeen kuulustelu tää on? Mä oon ukkomies, onnellisesti naimisissa. Ja mitä se teille kuuluu, onks meillä suhteita vai ei? Miten se liittyy mun työhakuun tai mihinkään muuhunkaan? Meillä on oikeus saada kaikki tiedot, jotka voi oleellisesti vaikuttaa nyt työnhakuun tai niihin tukiin, jotka hakija saa. Niin terveyttä, henkilökohtaista elämäntilannetta kuin siviilisäätöäkin koskeviin kysymyksiin. Sitten mä kysyisin vielä pari kysymystä. Antaa olla. Pitäkää tukenne. Mä menen silloin asumaan ja safkat roskikset ja kanulle kerjäämään. Nyt rauha. Lähetään tonne päin. Mukavalle päin. Askelta toiseen. Mikäs Pekkala tossa oli? Ei mikään. Työttömien työnhakijoiden määrä sen kun vaan jatkaa laskuaan. Tässä kuule vielä juodaan Pekka samppista ja saamista, eli siellä uutena vuotena. Ai, mot mahtnut damelur.